Ok, gracias. Thank you.
tosissansa, otetaan tuolia täältä vähän. Siis mitä, sä kävit strippaamassa välillä ja mikki oli sun paidassa kiinni ja nyt sulla ei enää mikkiä. Mitä tää tämmönen touhu oikein on? Vanhuus ei tule yksin. No mutta se on mainiota, että pääset tänään soittamaan vihdoin ja viimein Jyrkiin mukaan. Se on, siitä on kuitenkin aikaa, kun ajattelet, että viime syyskuussa siis julkaistiin tämän näköinen levy. Siitä on hurjasti aikaa. Joo, aika on kulunut ja toivottavasti se kantaa hedelmät myös jonain päivänä. No, teidän tyyli on, sanotaan näin, että siellä on hirvittävän paljon poimintoja menneiltä vuosikymmeniltä. Tietynlaisia elementtejä varmasti on kuultavissa. Niin, onko tämä teidän sitä ominta omaa? Kuitenkin kullakin tyypillä on tietynlaisia taustoja. On tarotit ja on stratovariukset ja on kaikki muut. Kyllä tämä on tällainen eräänlainen emotionaalinen kombinaatio, jos näin voisi sanoa. Että kyllä tämä kumpuaa syvältä meidän sisältä tämä kaikki, mitä me tehdään. Ja varmaan tullaan vastaisuuskin tekemään. Tämä ei millään muotoa tarkkaan harkittu juttu, vaan kyllä tämä ihan omien ambitioiden toteuttamista monella eri saralla. Kyllä se pohja tulee siitä, mitä me ollaan kuunneltu pienenä, mitä me ollaan kuunneltu lapsena ja siitä se on lähtenyt, että ei me olla mitään linjaa kehitetty, että eikä kelattu mitään. Me ollaan vaan lähtenyt tekemään Peten kanssa biisejä ja tämmöistä tuli ulos. Onko tämä teidän lempparimusaa samalla? Kuunteletteko tämmöistä siis niinku muutenkin vai? No tyylisesti kyllä on, sanotaan, että menisti, mutta omaa livea kuunnellaan tai Timassa ei ehkä kuitenkaan. Kuinka hyvin ihmisiin kolahtaa tänä päivänä niin sanottu menneitä aikoja? Henkivä musiikki. Kyllä siinä mielessä, että tässä teknologistuvassa yhteiskunnassa niin aina on sijaa kuitenkin tällaiselle tunnepohjaiselle ryöpytykselle, tapahtuu sitten millä tasolla tahansa. Et siihen nähden, niin kyllä palaute on ollut todella hyvä, siis ympäriinsä muolimaan, mitä nyt on tullut. Nyt kun katsotaan, siis teillähän on siis ensimmäinen päivän 4. on lähdössä sitten pienimuotoinen turne käyntiin, siinä on noin 10 keikkaa. Tuossa menee varmasti toivottavasti myös ruudussa näkyy kyseiset päivämäärät. Miltä tuntuu lähteä tien päälle? Hauskaa. Se on tosi hauskaa. Niitä kanssa on hauskaa ja levotonta olla liikenteessä tuolla, mutta siis bändi taas kuulostaa aina paremmalta, kuin ollaan pitkälti tuolla liikenteessä. Ja se on aina hauskan pito soittaa vanhoja hyviä biisejä plus omia biisejä joukossa. Siitä vielä maksetaan, niin mikä ettei. Minkälaiset tyypit tulee teet kuuntelemaan yleensä? Humaltuneet. Ei, no siis ihmiset, ketkä nyt yleensäkin, siis kohderyhmä on periaatteessa hyvin laaja, mutta siis tääkin kierto, mikä meillä on, niin valitettavasti ne on ravintoloita kaikki, että alle 18 kesästä joutuu tulemaan sinne väärillä paperilla tai salaa, tai lyöttäytymällä meidän remmiin. Mutta sehän on hirveän hyvä keino se, että yrittää vokotella esimerkiksi jompaa kumpaa teistä ja päästä niin kuin backstagein kautta ineen. Juu, ehdottomasti. Se vokottelu on, se menee tuohon miehen. Mutta me kuullaan myöhemmin vielä teidän tuotantoa ja vielä TVTVn puolellakin jatkuu.